Morjesta. Hei, lähde iskeen meikäläisen kanssa 18 minuutin kroppaa erityisesti avaava, mutta myös vahvistava, hyvä koko kropan setti. Ei muuta kuin lähdetään liikkeelle. Ekana liikkeenä niin lähdet tekemään kyykky niin, että teet sen kyykyn vaan, pudotat ihan pohjaa. Eli syviä kyykkyjä lähdetään hakeen. Ja nyt kun menet sinne pohjaan, niin pudota se niin alas, että löydät venytyksen. Ja samalla kun teet, niin pyrit tekemään silleen, että sun olkapäät ei pyörähdä eteen, vaan vedä selkä koko ajan hyvää ryhtiä samalla kun teet. Se, että sun selkä on mahdollisimman suorana. Kyykky pohjaan asti. Näitä vaan rauhallisesti. Eli mitä me lähdetään tekemään? Me isketään 18 minuuttia, minuutti per liike. Meillä on 9 liikettä. Me tehdään 2 kierrosta. Aina minuutti per liike. Tee hyvää heti alusta lähtien, niin tee hyvällä fokuksella kaikki. Hyvää tekemistä. Keskity siihen, että ne liikkeet menee täysillä liikeradoilla ja oo koko ajan tietoinen siitä, mitä teet. Me tehdään ihan perusjuttuja, mutta me tehdään ne vähän eri tavalla. Niin kuin esimerkiksi toi seuraava liike, mikä alkaa niin, että tuo kädet tänne pystypunnerusasentoon, ihan niin kuin lähtisit tekemään pystypunnerusta. Paina kyynärpäät voimalla taakse ja lähdet työntämään pystypunnerusta niin, että samalla käännä selän notkoa pois. Eli se venytys on ihan eri luokkaa silloin, kun aktivoit vatsan syvän tuen, käännät sun lantiokoria voimakkaasti, puristat vatsalihaksilla ja liuutat oikein niitä käsiä taakse. Silloin tunnet sen venytyksen joka ikinen kerta hartiarenkaassa. Ja pyri tekemään se niin, että puristat samalla kädet myös nyrkkiin. Näitä vaan rauhallisesti. Ja vaikka meillä ei ole mitään painoja, niin kun keskityt kunnolla siihen lihasaktivaatioon joka liikkeessä, tuut saamaan myös hyvän poltteen. Ja huomaat sen nyt jo tässä liikkeessä, jos sä teet sen niin, että painat koko ajan täydellä voimalla taakse, alkaa nyt jo tuntua käsissä pikkuhiljaa. Hyvä. Seuraavana liikkeenä käännä olkapäät ulkokiertoon, rinta auki vahvasti, yhden jalan suorin jaloin maastaveto. Ja pyrit tekemään tää liike niin, että sulla on jalka, se tukijalka on 99% suorana, kun teet. Se, ettei se pääse yhtään koukkuun se jalka ja koko ajan ojenna voimaa takaketjusta, takaolkapäistä, selän lihaksista, ryhtilihaksista niin sanotusti. Ja samalla kun teet, niin pystytkö tunteen sen liikkeen pakarassa? Pystytkö saamaan sun pakaran aktivoituun siihen liikkeeseen? Se on se, mitä myös tavoitellaan. Eli todella vahvana koko takaketju. 15 sekuntia jäljellä. Viimeisiä viedään tässä. Kohta vaihtuu loistava liike tulossa seuraavaksi, millä saadaan hyvä venytys hartiarenkaalle uudestaan. Yes. Eli nyt työnnä alkuun lantio taakse niin, että tunnet venytyksen takareisissä ja lähdet tekemään Y-nostot niin, että käytä siinä voimaa. Ihan kädet suorana ja pinnistä niin kovalla voimalla kun pystyt, niin pinnistä käsiä ja painat ihan suoraksi sun kädet ylös. Joka ikinen kerta siinä liikkeessä. Pinnistä voimalla ja koita saada kädet nousee minimissään sinne korviin asti. Ja jos ne jää alemmaksi, niin tekemällä tätä liikettä se lähtee nouseen ylemmäksi ja ylemmäksi. Taas liike, mikä alkaa selästä asti. Koita tuottaa se voima selästä. Tää on hyvä 9 minuutin kierros. Hyvät aktivaatiot kropalle ja samalla tulee hyvät avaukset. Viimeisiä viedään tässä. Hyvä. Ja sitten vaihdetaan, otetaan luistelukyykky. Ota jalat leveille sillä, että löydät nivusille venytyksen ja lähdet vetään täältä puolelta toiselle. Ja nyt tunnustele sitä, onko sulla puolieroa tässä venytyksessä. Jos sä huomaat, että toinen puoli on tiukempi, pidä sinne pidempi aika. Kuuntele koko ajan kaikki nämä liikkeet, mitä teet. Kuuntele sun kroppaa. Tunne, mitä se kroppa pyytää. Jos se pyytää pidempää venytystä jommalle kummalle puolelle, niin sitten anna sitä. Puolivälissä ollaan luistelukyykyssä. Tällaiset on äärimmäisen tehokkaita, jos sä haluat parantaa sun ryhtiä, vahvistaa sun kroppaa, avata sun kroppaa.
tällainen 18 minuutin sarja iskee tällaisen sarjan pari kertaa viikkoon, niin se lähtee viemään jo pitkälle. Samaan aikaan saat sitä vahvistusta ja avausta. Eikä tarvi painoja, eikä tarvi lähteä salille tai mitään muuta ihmeellistä. Sitten vaihdetaan, ota kulmanoja seuraavana. Eli sit vaan tänne paina pää voimakkaasti käsien väliin ja koko ajan tuota voimaa maasta. Painat päätä käsien väliin ja sit vaan pumppaat. Jos sä haluat tähän boostia, niin sit kävele ne jalat lähemmäksi käsiä. Eli sit vaan lähdet kävelee, tuut lähemmäksi ja silloin se venytys on voimakkaampi. Tsekkaa myös se, että pysyykö sulla nilkka suorana, kun teet tämän liikkeen. Eli tässä helposti nilkka lähtee vääntyilemään, jos se ei keskity, niin hae suoria linjoja sun kroppaa. Ja lopulta, jos me halutaan saada se koko tukilihaksisto toimii meidän kropasta, niin silloin on tärkeää se, että me tehdään kaikki liikkeet niissä suorissa linjoissa, jotta se tukilihaksisto voi sinne aktivoitua. Näitä hae rauhassa puolelta toiselle, pumppaat. Tässä sama homma, se pidempi aika, jos jompikumpi puolista kiristää enemmän. Hyvä. Rullalle sieltä ylös. Sitten lähtee seuraavana pistoolivenytys. Eli astu jalat yhteen, ota pistooli käteen, työnnä kädet suoraksi ja lähde hakeen täältä puolelta toiselle. Niin venytät kylkiä. Nyt sido sun kämmenet yhteen. Eli paina voimaa, tuota voimaa koko ajan sormilla, pinnistä käsiä ihan tikku suoraksi. Ja älä anna käsien väliin tulla koloa, vaan sidot sen sormilla yhteen sen kolon ja haet näitä koko ajan rauhassa. Uloshengitys mieluiten silloin, kun viet sinne sivuun, saat tehostusta siihen venytykseen. Ja jos pystyt, niin samaan aikaan taas käännä selän notkoa pois. Viimeisiä viedään tässä. Muutama taivutus. Viimeiset sekunnit. Hyvä, ja ota hartioiden levyinen haara. Ihan vaan kierto välissä. Kiertoja. Ja tässä kun teet kiertoa, niin se viimeinen loppu, kun tunnet, että se liike alkaa loppuun, ota sieltäkin pieni ojennus. Käytä käsiä, käytä selkää, käytä voimaa. Sä pystyt pikkasen viemään pidemmälle sen liikkeen. Todella tietoista tekemistä. Tämä on toisiksi viimeinen liike. Meillä on 9 minuutin kierros melkein tehty ja me tehdään niitä siis 2. Joka liikkeen keskityt tekemään niin tietoisesti kuin pystyt. Koko ajan tunnusteleen sun kroppaa. Kymppi enää jäljellä. Hyvä, ja sitten vaihdetaan tuulimylly, viimeinen liike, osuu kaikkiin raihin, ota jalat leveälle, nivuset venyy ja aina venytettävään suuntaan. Jos lähdet vasemmalle, käännä varvasti siihen suuntaan. Kampeen voimaa alemmalla kädellä, puustaa sinne venytykseen tehoa ja katse ylempään käteen. Pidät hetken, tuot keskelle, kädet tulee ylhäällä myös keskelle ja sieltä toinen puoli. Näitä rauhallisesti haet puolelta toiselle. Tää on kierroksen viimeinen liike. Viimeisiä hetkiä tässä. Hyvä, ja sieltä lähtee uusi kierros kyykkysyvylle. Ei muuta kuin annat mennä. Kyykky aloittaa uuden kierroksen. Ja jos se tuntuu hyvältä, niin pidä vaikka hetkisiä syvällä. Pidä hetkisiä syvällä, kampeen voimaa selästä. Se mikä tapahtuu lähestulkoon kaikille on se, että kun mennään riittävän alas, niin se paketti kaatuu sinne eteen. Selkä ei pysy suorana, niin käytä vaikka kampeen voimaa sun sisäreisistä. Aktivoi se selkä sinne mukaan. Vaikka ei ole mitään painoja käytössä, näillä on jo iso vaikutus siihen, miten se kroppa vahvistuu, kun me käytetään sitä kroppaa oikein ja me käytetään voimaa. Tässäkin kun sä ojennat voimaa
Siinä täytyy tehdä ihan kunnolla työtä, varsinkin silloin, jos sun kroppa on jumissa. Ja mitä enemmän sun kroppa on jumissa, sitä enemmän saat käyttää voimaa. Ja siellä on vastus. Ja se vastus on se sun oman kehon kireys, mikä sieltä löytyy. Viimeisiä viedään. Hyvä. Sitten tuo kädet tänne sivuun. Muista kääntää selännotko pois ja pystypunnerus liuuta taakse. Koko ajan käännät selännotkoa pois, aktivoit vatsan ja pumppaat sen pystypunneruksen. Liuutat kädet pitkälle taakse. Ja silloin sä teet sen oikein, kun sä huomaat, että sun kädet alkaa hapottaa. Mulla tuntuu itsellä jo olkapäissä varsinkin, selässä asti. Ja koita löytää se tunne, aktivaatio niin, että se tulee jokainen sieltä selästä. Niin hyvin kuin lähtee, sulla on 10 jäljellä. Kädet saa kohta pienen breikin. Yes. Ja sitten vaihda yhden jalan suorijaloin maasta vetoon. Sinnekin koko ajan rintaa auki eteen. Käännä olkapäitä ulkokiertoon, aktivoi selkää. Ja silloin tunnet myös sen, vaikka mä sanon, että saadaan kädet lepoon, niin silti se tuntuu yläkropassa. Koska kaikki ne lihakset aktivoi koko ajan sitä ryhtiä taakse, olkapäitä taakse, ulkokiertoon. Pidä se koko sen liikkeen ajan. Hyvä rauhallinen vauhti. Muista aktivoida taimainen jalka. Koko ajan aktivoit takajalkaa, kantapäätä niin ylös kuin se nousee, mutta pidä se kropan suora linja. Se, että se ei taitu, vaan sä oot ihan suorassa linjassa. Selästä kantapäähän menee yksi suora linja. Se, että sun kroppa ei taitu tälleen mitenkään sivuun, vaan sä ojennat koko ajan sen voima. Ja silloin se teho on ihan eri luokkaa, kun siinä on se ojennus päällä. Hyvä. Sieltä vaihda Y-nostoa. Peukalot voit pitää ylöspäin tai kädet kokonaan ojenna sormia myöden. Tiukka linja. Sama selän suora linja mikä äsken. Ja työnnä lantio taakse. Pidä koko ajan takareidet venytyksessä tässä. Ja käytä voimaa ja käytä hengityksen voimaa. Sieltä saa niin paljon tehoa. Aina kun tuut sinne ylös, kireys stoppaa, niin paljon kun lähtee, runttaat oikein, painat sun käsiä sinne suorassa linjassa ylöspäin. Alle 20 sekuntia jäljellä. Kymppi enää. Viimeisiä viedään. Hyvä, ja vaihda luistelukyykkyyn. Jalat leveälle, nivuset lähtee venyy ja sieltä taas pieni venytys aina alhaalla. Ja nyt vaikka tässä nouseekin syke, mä väitän, että jos sä teet tätä treeniä, sun syke on siellä rasvanpolttoalueella, peruskestävyysalueella, mistä saadaan paljon hyötyjä. Silti tee nämä liikkeet rauhassa. Nämä on tarkoitus tehdä kuitenkin enemmän liikkuvuus eellä. Se, että löydät loistavat venytykset ja tunnet sen, että se lähtee pikkuhiljaa. Tässä lyhyessä ajassakin pystyy tunteen sen, varsinkin kun käyttää hengitystä, että kroppa lähtee jo aukeen. Se menee pikkuhiljaa alemmaksi ja alemmaksi. Se kireys lähtee hellittää. Kymppi enää jäljellä, viimeisiä viedään. Hyvä, ja vaihda sieltä kulmanojaan. Eli sieltä vaan lantio ylös ja lähdet pumppailemaan päätä käsien väliin voimalla. Pohkeille kova venytys. Ja paina. Taas mitä enemmän työnnät maasta, sen parempi. Käytä voimaa ja käyttämällä voimaa pääset syvemmälle venytykseen.
Loppusuoralla aletaan olemaan tämän treenin kanssa. Muutama liike enää jäljellä. Tehdään hyvällä laadulla loppuun asti. Sulla on 15 sekuntia enää jäljellä. Viimeisiä viedään. Hyvä, nouse sieltä ylös. Sitten tulee pistooli seuraavana. Astut taas jalat kiinni toisiin. Muista sitoa ne sun kädet. Kädet ylös. Ja koko ajan aktiivisesti jännitä vähintäänkin vatsalihaksia, mutta tärkeämpää kuin se, että jännität vatsalihakset, on kääntää lantiokori ja selän notkoa poispäin. Lantiokorista voimaa. Se on vatsan syvä tuki, kaikista tärkein tuki, mitä ihmisen kropassa on. Sieltä haet sen voiman ja sieltä haet sen ruudin. Sieltä se koko tukilihaksisto lähtee syttyyn ja herään. Ja oot tarkkana siitä, että sun kroppa ei lähde yhtään sinne etulinjaan, vaan se, että sä pysyt tiiviisti niin kuin sä olisit kahden seinän välissä koko ajan, kun teet tätä. Älä lähde ahnehtiin sinne, että pääset alemmaksi sillä, että viet sun kroppaa eteen. Ihan käsiä paina suoraksi. Jos oot tehnyt taas hyvin, niin huomaat sen, miten alkaa hyytyyn. Hyvä, ja vaihdetaan kierto. Sitten vaan ihan kiertoa. Kiertoa puolelta toiselle. Toisiksi viimeinen liike. 18 minuutin treeni alkaa olemaan loppusuoralla. Pari hyvää toistoa vielä ja se on siinä. Ja fiilistelepä sun oloa, kun oot tehnyt tämän treenin. Siitä kun lähit liikkeelle ja mikä se on sen jälkeen, kun lopetat. Niin Jumalan kautta, kun tekee hyvää. Tämmönen yksinkertainen juttu, pystyt tekemään ihan missä tahansa. Ei mene kauan aikaa, kun teet. Ja niin hyvä fiilis sen jälkeen. Veri lähtee kiertämään kropassa. Hyvä, vaihda viimeiseen liikkeeseen tuulimylly, jalat leveälle, lähentäjät venyy ja muista viedä varvas aina siihen suuntaan. Kampeet täältä alakädestä voimaa ja sit vaan isoja kiertoja, katsetta ylempään käteen, pidä sen aikaa kun pidät ja vaihda aina toinen puoli. Viimeistä viedään. Ja kuuntele taas se kireempi puoli, annat sinne pikkasen pidemmän ajan, jos huomaat semmoista puolieroa. Ihan viimeisiä hetkiä käynnissä. Hyvä. Se on siinä. Hei, homma hoidettu. Kiitos kun olit mukana ja näitä on nyt tulossa. Jos sua kiinnostaa lähteä mukaan, niin Keho ja Mielikous Thailand maaliskuussa alkaa 2 kuukauden nettivalmennus Kroppa auki 2.0. Siinä lähdetään avaan ja vahvistaan kroppaa. Eli tarkoitus on saada paikat auki ja samaan aikaan aktivoida ryhtiä, tulla pois tästä asennosta täältä, lähtee aktivoimaan kaikki lihakset takaa niin, että se ryhti lähtee paraneen, tämä olkapäiden sisäkierto lähtee korjaantumaan ja näihin asioihin tullaan panostaa. Nähdään seuraavissa treeneissä. Moro!